Moikka, mun nimi on Anette Hei, mä oon Victoria. ja tänään me ollaan jakamassa teille mielenkiintoisia tuloksia meidän markkinointitutkimuksesta. Meidän tutkimuksen aihe on visuaalinen houkuttelevuus ja energiajuomien mieltymykset pakkausten perusteella. Energiajuomamarkkinat on kokenut huomattavaa kasvua viime vuosina ja kilpailu alalla kiihtyy entisestään. Me kuluttajat kohdataan yhä enemmän mitä erilaisempia vaihtoehtoja kauppojen hyllyillä ja brändit kilpailee erottuakseen toistensa joukosta. Tämän takia me päätettiinkin lähteä tutkimaan tätä ilmiötä syvemmin ja ymmärtää, että mitkä brändit on suosituimpia ja miten energiajuoman brändit erottuu toisistaan. Meidän tutkimuksen päätavoite oli selvittää, kuinka paljon visuaaliset tekijät, esimerkiksi värit, logot tai design, vaikuttaa kuluttajien mieltymyksiin ja ostopäätöksiin energiajuomaa valitessa. Tämän lisäksi meidän tavoitteena oli tunnistaa, millaisia visuaalisia elementtejä eri kuluttajaryhmät pitää houkuttelevina. Meidän hypoteesina oli, että moderni ja trendikäs ulkoasu on kuluttajan mielestä houkuttelevin pakkaustyyli ja että brändin tunnistettavuudella on merkittävää vaikutusta kuluttajien ostopäätöksissä. Me oletettiin, että tunnetuimmat brändit, kuten Nokko ja Celsius, nousee selkeästi esille tässä tutkimuksessa. Meidän tutkimus perustuu kvantitatiiviseen tutkimusmenetelmään, jonka aineisto on kerätty Webropol-kyselyn avulla, ja näin me saatiin vähän pintaa syvällisempää tietoa asiakkaiden mieltymyksistä eri energiajuomista. Kysely oli anonyymi ja kerätty aineisto on käsitelty luottamuksellisesti. Aineisto kerättiin laajalla otannalla ja kyselyyn pyrittiin saamaan mahdollisimman paljon monipuolisia vastauksia eri ikäryhmistä. Tutkimukseen osallistui kokonaisuudessaan 43 henkilöä ja suurinta vastaajaryhmää edusti 19–25-vuotiaat opiskelijat. Tämän tutkimuksen tuloksista selvisi, että vastaajat pitivät modernia ja trendikästä ulkoasua houkuttelevimpana pakkaustyylinä. Kysyttäessä, millainen ulkoasu vetoaa eniten, 39% vastaajista valitsi modernin ja trendikkään tyylin. Kirkas ja värikäs ulkoasu oli toiseksi suosituin, joka sai 21% äänistä, kun taas retro- ja nostalginen tyyli sai vähiten kannatusta, vaan 5%. Tulosten perusteella brändin tunnistettavuus ja selkeät tuotetiedot nousivat tärkeimmiksi visuaalisiksi elementeiksi, kun vastaajia pyydettiin arvioimaan eri tekijöiden tärkeyttä asteikolla 1–5, tuotetietojen selkeys sai keskiarvoksi 3,8 ja brändin tunnistettavuus 3,5. Sen sijaan pakkauksen ekologisuus ja kestävyys eivät olleet vastaajille yhtä merkityksellisiä. Ne sai keskiarvoksi vain 2,8. Tässä samassa tutkimuksessa vastaajien piti valita 5 eri energiajuomabrändin väliltä, minkä he kokivat kaikkein houkuttelevimpana. Vaihtoehtoina meillä oli siellä Nokko, Celsius, Puhdistamo, Red Bull ja Megaforce. Kyselyyn vastanneiden perusteella 29,5% piti houkuttelevimpana Nokkoa. Jaettu toinen sija meni Celsiukselle ja Puhdistamolle molemmille 25% äänistä, Red Bull kolmannella sijalla 20,5% ja Megaforce tuli viimeiseksi eikä saanut ollenkaan ääniä. Tässä samassa tutkimuksessa meillä oli avoin kommenttikenttä, jossa vastaajat sai vapaasti perustella, minkä takia he koki tietyn brändin houkuttelevampana. Ollaan nostettu tässä julisteella esille näitä yleisesti esille tulleita huomioita. Eli monet painotti Nokossa, että siinä vetoaa just tämä urheilullisuus. Celsiusta ja Puhdistamoa kuvailtiin trendikkäiksi ja hyvinvointiin liitettäviksi. Ja Red Bullista taas nostettiin esille sen tunnettuus ja luotettavuus. Ja Megaforcesta me ei saatu ollenkaan mainintoja. Näiden tulosten pohjalta me voidaankin päätellä, että erityisesti trendikkyys ja brändi-imago on kuluttajille tärkeimpiä elementtejä ostopäätöstä tehtäessä. Energiajuoman brändien kannattaa siis tulevaisuudessakin panostaa erityisesti visuaalisesti raikkaisiin ja trendikkäisiin pakkausratkaisuihin. Brändin tunnistettavuus on yksi tärkeimmistä elementeistä, mikä osoittaa sen, että kuluttaja haluaa nopeasti ymmärtää, mitä he on ostamassa. Oli toisaalta yllättävää, että vaikka ekologisuus on suuri puheenaihe tänä päivänä,
se ei ilmennyt tärkeäksi valintakriteeriksi tämän tutkimuksen perusteella. Tämä voisikin toimia suurena kilpailuetuna yritykselle, joka rakentaa brändinsä nimenomaan vastuullisuuden ja kestävän kehityksen pohjalta. Oliko sulla, Victoria, jotain yllättävää, mikä tästä tutkimuksesta nousi esille? Nyt kun kysyit, niin mua ehkä itseni jälkikäteen jäi ihmettyttämään tämä, että Megaforce ei saanut ollenkaan ääniä. Että tässä ehkä korostui se, miten nämä kaikkein suosituimmat brändit vei sitten nämä kaikki äänet. Ja ehkä se, että näitäkin on brändätty niin trendikkäinä ja ajankohtaisina, että ethän sä Megaforcesta vaikka näe samanlaista markkinointia, mitä just esim. Nokosta. Niin uskon, että sillä on aika iso vaikutus tähän. Jep. Toisaalta on hyvä pitää myös mielessä, että tutkimukseen osallistui vain 43 vastaajaa, mikä on melko pieni otanta koko energiajuomamarkkinoihin nähden. Tämän vuoksi tuloksia ei voida kuitenkaan yleistää laajasti, vaan ne tarjoaa lähinnä suuntaan antavia havaintoja tietyn kohderyhmän mieltymyksistä. Koska vastaajajoukko oli suurilta osin 18-25-vuotiaita opiskelijoita, vanhempien sukupolvien ja työssäkäyvien mieltymykset on jäänyt kokonaan varjoon. Joo, mutta kiitos ajastanne, kun katsoitte tämän. Kiitos Anette yhteistyöstä. Vastataan mieluusti kysymyksiin, jos tulee vielä. Hei hei! Moi moi!